No niin, ollaan täällä Lapin urheiluopiston tiloissa ja hetki sitten on päättynyt Olympic Training Center Rovaniemen, voiko sanoa tiedotustilaisuus Top Team urheilijoihin liittyen. Ja meillä on haastattelussa Olympic Training Centerin huippu-urheilukoordinaattori Juuso Toivola. Avasitko Juuso hieman tätä Top Team-konseptia ja mikä tämän tarkoitus on ja millä perusteella urheilijavalinnat on tähän tehty? No, Top Team on sanotaanko valtakunnallisten valmennuskeskusten urheilijajoukko, jolle halutaan taata mahdollisimman hyvä valmistautuminen tuleviin koitoksiin, MM-kisoihin, olympiakisoihin ja mitä ne itse kullakin sitten on. Ja me päätettiin linjata siten, että meillä on mukana jo menestyneitä urheilijoita sekä nuorempia tulevaisuuden urheilijoita, joilla menestys on edessä. Ja täten me halutaan taata mahdollisimman hyvä valmistautuminen, tukea omalta osaltamme ja tehdä yhteistyötä urheilijoiden kanssa ja auttaa niitä siinä omalla uralla mahdollisimman hyviin saavutuksiin. No, miten tämä käytännössä sitten toimii tämä konsepti ja mikä merkitys sillä on tälle meidän Olympic Training Centerille? No kyllä, me ollaan ylpeitä Olympic Training Centerinä, että meillä on tämän tason urheilijoita, hyviä, näin paljon näin hyvätasoisia urheilijoita ja me saadaan tukea ja auttaa niiden toimintaa. Toivon mukaan sitten urheilijoille voidaan tarjota ja kokea, että tästä on heille hyötyä ja mä toivon vilpittömästi, että tästä tulee semmoinen yhteinen toimintamalli, jossa toinen tukee toista ja hyöty on molemminpuolinen, niin se on iso toive ja tämä me tullaan toteuttamaan. Kyllä. Sitten meillä on uunituoreet Top Team-urheilijat, maastohiihtäjä Lauri Vuorinen ja kelkkahiihtäjä Sini Pyy. Kertokaa vähän päällimmäiset mietteet tästä valinnasta ja jos osaatte kertoa, että mitä tämä valinta teille tulee merkitsemään ja tai miten edesauttaa teidän urheilijan arkea. Lauri voi vaikka aloittaa. Joo, tämä Top Team-systeemi on erittäin hyvän kuulinen asia ja just sen puolesta, että nyt on niin kuin varma siitä aina, että kaikki nämä tukipalvelut sun muut on niin kuin aina varmasti niin kuin tiedossa, että ei tarvitse niin aina miettiä sitä, että onko mulla mahdollisuus mennä sinne tai päästä vaikka salille harjoittamaan tai tämmöisiä vastaavia. Ne on niin kuin aina niin kuin varma juttu, että mä pystyn niin ainakaan näissä asioissa periksi mihinkään. Ja tähän valitsemiseksi tullut, niin on kyllä tosi iloinen siitä. Kyllä. Miten Sinille? No joo, minulle että sellaisen niin kuin arjen sujumiseen ja siihen jokapäiväiseen tekemiseen tällä on iso merkitys, että täällä kuitenkin ne suurimmat niin kuin treenimäärät tulee tehtyä täällä kotona, niin on tärkeää, että ne tukipalvelut on kunnossa ja tätä kautta sitten tietää, mistä sitä tukea saa, jos sitä tarvii ja niin kuin on helppo, että on ne yhteyshenkilöt ja muut valmiina, niin se kyllä varmasti niin kuin nopeuttaa sitten, jos tulee jotakin tarvetta, niin sitten sitä niin kuin avun saamista siihen ja myöskin sitten nämä niin kuin fasiliteetit, mitä täällä on tarjolla, niin on sitten käytössä ja tietää, että miten niitä pääsee käyttämään, niin onhan se tosi tärkeää. Ja minäkin olen hyvin pitkään ollut Lapin urheiluakatemia, että sieltä lukioajoista lähtien, niin on mukavaa sitten päästä tähän top-tiimiin ja se myöskin tuo itselle sellaisen, että taas on noussut niin kuin yksi askel sitten ehkä urallakin ja pääsee tosi kovaan joukkoon kovien urheilijoiden kanssa, niin onhan se tosi hienoa. Kyllä. Sini on tosiaan Rovaniemellä ollut ilmeisesti koko ikänsä, olet kotoisin täältä. No itse asiassa on Sudankylästä, joo. Mutta 2004 vuodesta asti on, että yläasteet löytyy kokemusta tästä urheiluopiston olosuhteista, mutta Lauri, olit vasta vuoden verran asunut Rovaniemellä ja olet varmaan nähnyt monenmoisia reenipaikkoja ja olosuhteita, niin mitä mieltä tai miten kuvailisit näitä meidän Lapin urheiluopiston harjoitusolosuhteita? No siis nämä on ihan loistavaa, että tässä on niin kuin, asun itse vielä tässä hyvin lähellä tätä opistoa ja hiihtola nyt menee vierestä ja tässä pystyy saliharjoittelua toteuttamaan ja on liikuntahalli ja juoksu suoraan ja vastaavaa, että tässä niin kuin kaikki on ihan lähellä, ettei voisi paremmin mennä. Hyvä. Kiitoksia teille ja tsemppiä jatkoon. Kiitos.